Sitä ensi kerralla on paremmin, että se lukee huonosti. Mä yritin. Älä silitä! Se ei ollut suunniteltua. Mä näin Lari ihan vahingossa. Missä? Katariinalla. Kun mä menin hakemaan niitä keikkalippuja sieltä. Lari siis asuu siellä nykyään. Ja sä sit päätit feidaa mut ja jäädä hengaa senkaan. En mä mitään jäänyt hengaamaan. Ajatukset sekos, kun mä näin sen. Oo. Mut ei se muuta sitä, mitä mä tunnen sua kohtaan. Oot sä varma? Teikä haluaa aika pitkä historia. Mä oon varma. Mä toi idalle. Muka mummi kutonut. Mut eiks kaikki mummosukat tähän samanlaisia? Sä kuuntelit sä yhtään, mitä mä just äsken sanoin? Siis nää on identtiset. Tiesit sä äijässä jotain outoa? No, miksi Ida faija valehtelisi jostain tollasesta? Musta mä tässä koitankin koko ajan miettii. No, miksi kysy siltä? Siitä ainakin selviää sitä sun sukkamysteeris. Niin, tai sit ei, se oli aika nihkeä mulle. Et sä usko mua, että se on jotain hämärää? Oliko sulla kiva kylpyhetki? Taisi olla. Pitäisikö meidän joskus mennä vauvauintiin? Nyt on kuule sun päiväuniaika. Joo, kyllä se käy. Hyvä, nähdään. Oliko se töistä? Ei, kun sairaalasta. Mitä niillä oli? No, meillä olisi huomenna taikan kunto-ohjaajan tapaaminen. Se on hyvä, paistaa järkkää vihdoinkin tytön asioita. Joo. Kai mä vähän hetkeksi unohdin, että aika tarvii apua. Pitäisikö ruveta tekemään ruokaa? Severi on varmaan nälkäinen, kun tulee kotiin. Toisaalta en malttaisi lähteä tästä yhtään mihinkään. Hei, pannaanko elämä risaseksi? Tilataan pizza. Sopii. Ajattele, kun voitais aina vaan kölliä tälle. Ihan milloin huvittaa. Mitä sulla on mielessä? Muuttaisit kuitenkin takas kotiin. Entäs se meidän hitaasti eteneminen? Sitä paitsi Severihän nimenomaan vaatii, että mä pysyn poissa täältä. No, mun mielestä me saadaan parhaiten selville toimistaan, jos me asutaan yhdessä. Ja olis se selvempää Severillekin. Kyllä se ajan myötä hyväksyy tilanteen. En mä nyt oikein tiedä. Lasse Sievinen. Terve, Holpanen. Näinkö on? No joo, se on ikävä homma. Mä pidän Severille puhuttanut, kun se tulee kotiin. Selvä. Toinen nukkuu niin sikeästi. Eikä se raukka edes tiedä, mikä sillä on edessä. Sulla taidaan olla kovin hyvät fiilikset, vai? No kyllä tää tästä. Sä tarvit vaan tuulettumista. Viimeksikin se toimi tosi hyvin. No, en mä voi ravata baareissa koko ajan. Täytyy hyväksyä taika ja meidän elämäntilanne ja elää sen mukaan. No enhän nyt tarkoita, että sun pitää pöydillä tanssia. Meit shoppailee tai jookaan tai mitä näitä nyt on. Oot sä varma? Joo, joo, kyllä me pärjätään. Tyttöä nukkuu niin sikeästi, ettei se huomaa, jos sä oot poissa. On se munkin vuoro välillä hoitaa. Mun kyllä pitäisi ostaa taikalle uusia vaatteita. No niin, ei kun kortti vinkumaan. Kato vaan, että koko tili ja tyhjennä. Jos oot muuten kaupungilla vielä lounasaikaa, niin mä voin kyllä tarjota. Kiitti, mut ei oo nälkä. Just. Olet viimeksi tollanen, kun sä olit Larin kanssa. Lari tänkin pilas. Mä en tajun, miten se aina saa mut tällaiseksi. Sit sä varmaan ymmärrät olla hyppäämättä sen kelkkaa. Sen näkee, että miskä on sulle paljon parempi. Kyllä mä tiedän senkin, että ei ensirakkautta ihan tosta vaan unohdeta, mutta senkin jälkeen on elämää. Tarkoitat sä Cindy? Mulla ja äitillä on ollut ihan eri elämät. Mutta kumpikin on ollut onnellisia, ainakin välillä. Mut pointti on se, että miskä saa sut hymyileen. Se on hyvä juttu. Onks mä ihan hakoteilla? No niin. Sellaista tyypistä kannattaa pitää kiinni. Moi, kattokaa mitä Pekka osti.
Eikö se ole hienoin? Joo. Okei. Okay. Ei kuitenkaan yrittänyt tällä kertaa väittää, että sun mummis on tehnyt noin. Onko se hiippari muuten täällä? No ei, kun mä näin semmoista illalla Amandassa. No miksi sä puhut siitä noin? No koska se on kiero? No mistä sä nää sait? Torilta. Eikö se tutun näköiset? No, vähän. No, miten niin vähän? Kyllä sä itsekin näet, että ne on ihan samanlaiset. Faija se ei tainnut kertoa, että sun mummi tekee sukkia ihan myyntiin asti. Okei. Sä oot oikees. Mutta tämähän on ihan varmasti joku hyvä selitys. No, niin. Sitä mäkin yritin sanoa. Älkää nyt olko idiootti. Ei sun faija kusetti osua noista sukista. Mä taas varmaan miettiä, onko se rehellinen ihan kaiken muun kanssa. Lätkässä taklataan ja painissa tönitään. Sun täytyy vaihtaa lajia, jos sun pitää käydä jonkun tyypin kimppuun. Jalkapallo on hyvä harrastus, mutta kai sä ymmärrät, että noin ei tehdä. Siellä oli peli käynnissä. Mä törmäsin Hannua. Hän selvistyi siihen maahan. No, onko se otettava nyt niin tosissaan? Mä en tehnyt mitään väärää. Huomentaja soitti, koska se on Hannun isä. Hyvä, kun soitti. Tästä lähtien sun täytyy ottaa rauhallisemmin. Pitäis mun katsoa, kun se köntys filmaa? Hei, mitä mä oon sanonut Severi sulle nimittelystä? Anteeksi. Eiköhän tää nyt viesti mennyt Severille perille. Eikä nyt tarvii mennä henkilökohtaisuuksiin, mutta se nyt on ihan selvää, että pieni kontakti nyt laissa on ihan paikallaan. Ja se Hannukin filmaaminen varmaan loppuu, kun se sai kunnon niiti. Hei, kuuntele ittees. Severi, hei, älä kuuntele isääs. Väkivalta ei ole mikään ratkaisu. Se on vahinko. Usko jo. Uskon. Mut ensi kerralla oot varovaisempi, joko? Joo. Niin, eikä sun nyt tarvii tällätä niitä tyyppejä, jotka ei kestä kovaa peliä. Sä menit sinne duuniin, mutta sehän on hyvä mesta. Mä en tiennytkään, että me saadaan taas seuraa. Olisi sulle yksi kysymys. Näistä sukista. Onko niissä joku vikana? Ei muuta kuin, että niitä on useammat. Mistä nämä tuli? Varmaan siltä samalta torimyyjältä, mistä sä hommasit edellisetkin. Siis mitä tori? Noi on Iidan mummin kuutamat. Okei, eri nääkin olisi varmaan Iidan mummin kuutamat, niinkö? No, olisikohan tässä maassa joku toinenkin, joka osaa tehdä kuviollisia sukkia? Kuvitaatte pelejä jo kiinni, mutta se ei luovuta. No, sulla pokkaa tulee sitten tollasia syytöksiä. Hei, antakaa olla. Puhutaan tää selväksi. No, voidaanhan vaikka soittaa Iidan mummille ja kysyä, jos se siitä on kiinni. Soita vaan. Anna olla. Minkä takia? Koska mä luotan mun isän sanaa. Jos sä oot eri mieltä, niin sun olisi varmaan parempi lähteä. Okei. Selvä. Miten sä löysit mut? Elias kertoi, missä sä majailet. Meidän pitää jutella. Mistä? Menitkö kertoa sille meistä? En. Ei sen tarvitse tietää, että mä oon jeesannut sua. Okei, no, mitä asiaa sulla on? Ootko vieläkään unohtanut Eliasta? Niin mä vaan arvelinkin. Sä autoit mua silt salaa. Kiitos siitä. Mä en pysty tehdä Eliasta onnelliseksi. Vaikka miten haluaisin. Sä et tarvi vieläkään pysty olemaan avoimesti oma itsesi. Mä haluan vaan, että sillä on kaikki hyvin. Ja
sunkaan sillä maissiin. Ja säkö muka jätät meidät rauhaa? Mä lupaan. Okei. Mä uskon sua. Pidä huolta siitä jätkästä. Kyllä, kyllä. Pojat on poikia. Sellaistahan se on. Mm. Kyllä, rajoja pitää olla. No niin, mutta kuitenkin. Severi on saanut nyt puhuttelua ja se on luvannut, että homma ei toistu enää. Näinhän se on, joo. Eteenpäin sanon mummo lumessa. Kyllä, kyllä. Se on moro. No? Ei mitään. Homma on hoidossa. Ihan fiksu kaveri se olopainen. Turha innokas vaan. Enää pitää saada kotiasiat puntua. Et kai sä nyt vieläkin haaveile siitä yhteenmuutosta. Itse asiassa en. Mä tajusin, että se sekoittaa Severia lisää. No se on hyvä, että me ollaan tästä asiasta samaa mieltä. Poika Parka on ollut mielettömässä pyörityksessä viime aikoina. Ihme, ettei se oireile enempää. Meinaat sä, että se pelaa kovaa sen takia, koska me riidellään? Miltähän se mallisa saa? No mitä sä ehdotat, että me tehdään? Ollaan ihmisiksi. Jos me kohdellaan toisiamme hyvin, niin Severikin tekee niin muiden. Okei. Hyvä pointsi. Niin, muutenkin on tärkeää, että me vedetään Severi edessä yhtä köyttä. Ei eriviä mielipiteitä. Ei. Okei. No niin. Se on hienoa, että me saatiin tämä asia hoidettua ilman sen suurempaa tappelua. Eiköhän nyt yksi kakara saada kuriin. Mitäköhän mä tuun kotona toimeen ilman tämän paikan ruokia? Sulle näitä maistuvan. Mietit sä vielä niitä sukkia? En. Harmittaa vaan Jannen käytös. No, oisko se vähän mustasukkane? Se ei oo tottunut jakamaan sun huomiota. Jaha, tää tilanne meille kaikille aika uusi. Janne haluaa pitää musta huolta. Mut ei se yleensä oo noin tyly. Se on sulle varmasti todella hyvä poikaystävä. Ja toivotaan, että se oppii vielä hyväksyä mutkin. No ihan varmasti. Mut sitä Orimattilan reissua pitäisi varmaan siirtää. Miksi? No, että te saatte teidän välit selvitettyä. Ja eihän meillä ole mikään kiire tehdä kaikkea heti. No ei niin. Mutta ei meidän tarvi odottaa. Kyllä mä saan Janne ymmärtämään, kun se vähän rauhoittuu. Ja noin, olkaa hyvä. Kiitos. Hei, sä tulit takas. Mä satuin kävelee tuosta ohi, niin ajattelin tulla pistäytyä. Hyvät päätit. Talon nimittäin haluaa tarjoa sulle just nyt drinkson. Ai oikeesti. Sama kuin viimeksi. No ei, mä otan nyt jotain alkoholitonta. Päivän varrella saa varmaan silti laittaa. Vaikka. Sun näyttää, että sulla olisi aurinkoinen päivä. No ainakin se paranee koko ajan. Saaks kysyä, että mitä on tapahtunut viime kerran jälkeen? Saatko eri nainen? Alan nyt tehdä lähtöä. Ja sitten kun sinä herät tosta sun koomastas, niin voisit syödä vähän. Mulla on sulle yksi ilmainen ja hyvä neuvo. Yhtä miestä kannattaa surra tasan yhden hyvän viinipullon verran. Entä jos ei tiedä ketä surraa? Sä et tiedä kumman pojan sä haluat. Mä oon ihastunut Miskaan. Mä en varmaan koskaan voi unohtaa Lariin. Miska on mukava poika. Ja Larista ei ole ollut sulle kuin ongelmia. Mut itse sun täytyy tehdä valintas. Koita nyt saada asiasi järjestykseen. Moi. Moi.
Kiva, kun tulit. Ai, onko? Sori, kun mä oon ollut tällainen. Mä tykkään susta ihan tosissaan. Mä toivon, että sä voit antaa meille uuden mahdollisuuden, kun mä en halua pilaa meidän juttua. Mä tiedän, että mä oon ollut sairaan kanssa. Sä ylireagoit ton homman. Se Pekan sukkaselitys oli ihan pätevä. Säkin oot täällä. Hyvä. Joko sä tajusit, että sun faijan selityksiä kannattaa sokeasti luottaa? Joo, yhden jutun mä tajusin. Sen, että sä oot mustasukkane. Mustasukkane? Mä oon mustasukkane sun faijalle, niinkö? Sä yrität keksiä siitä pahaa sanottavaa, vaikka siihen ei oo mitään syytä. Miten ei oo mitään syytä? Just mä näytin sun. Mä luulin, että sä osaisit olla iloinen mun puolesta. Mut näköjään mä olin väärässä. Mä enää puutu mun ja Pekan väleihin. Muista, että mä varoitin sua. Se on paras autopeli, mitä mä oon pelannut. Te olette tulleet joskus meille kokeilemaan. Joo. Joo. Tää on sulle. Kiitti. Jos vannot. Mitä? Et sä et enää kantele sun isälle. En mä kannella mun isälle. Se näki, kun sä kaadoit mut siellä. Ihan sama. Mut vannot sä? Joo. Ole hyvä. Haluatko se toisen? Maistuks? Kyllä se drinki osaat tehdä. Sä et ole nähnyt vielä mitään. Tarjoat sä useinkin asiakkaille ilmaisia juomia? Silloin tällä, mut näistä mä otan aina hinnan. Aha, no paljon maista velkaa. No kerro vaikka, mitä nättiä sä ostit itsellesi. Sori, se on salaisuus. Mystistä. Ei mun pitää varmaan alkaa lähteä, mutta kiitos tosi paljon tosta juomasta. Tuu taas poikkeen. Joo, pidetään mielessä. Hei, mä oon Luka. Ilona.